Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Iltalehden politiikan puska on pohdittu monia mielenkiintoisia aiheita. Otetaanpas tässä yksi. Eli STPssä täysi sirkus päällä Krista Kiuru lähettänyt myllykirjeitä omilleen. Eli tässä nyt sitten käsitellään niitä. Eli podcastin jaksossa numero 132 puhutaan SDPn sisäisestä sirkuksesta, jonka direktörinä häärii sosiaali- ja terveysvaliokunnan puheenjohtaja Krista Kiuru. Puheenjohtajavaalin Antti Lidmanille viime syksynä hävinnyt Kiuru on Iltalehden tietojen mukaan ilmaissut tyytymättömyytensä tapaan, jolla Lidman on demarijoukkoja johtanut. Erityisen tyytymätön kiuru on siihen, ettei SDP ole tehnyt vieläkään välikysymystä sotesta. Kiuru on ilmaissut tyytymättömyytensä lähettämällä tiukka sanaisia myllykirjaita. Lainausmerkeissä muistatte, että Kekkonenhan lähetti niitä myllykirjeitä. Omalle eduskuntaryhmälleen. Aika mielenkiintoista. Viestit on lähetty viime viikolla. Lisäksi Kiuroa hiertää se, että SDP antoi hänen mielestään periksi lakko-oikeuden rajoittamista koskevassa lähetyskeskustelussa. Kiurun mukaan eduskuntaryhmä oli sopinut, että SDP puhuu asian pitkäksi, eli pitää eduskunnan suuressa salissa pitkiä puheenvuoroja myöhään iltaan. Olipa hyvä, ettei Kiurusta tullut pu puheenjohtajaa jos tuo Antti Lidmanin homma ei nyt ihan parhaalla tavalla ole edennyt, niin on siinä tietää jonkunlainen tolkku. Siis hän puhuttiin, että jos Kiurusta tulee puheenjohtaja STP, niin siitä tulee täys fiasko. Näin ei kuitenkaan toimittu, vaan lähetyskeskustelu päätettiin hyvissä ajoin kello, kello 2020. Ajatelkaa, minkä tämä Krista Kiuru, miten paljon vahinkoa hän te on tehnyt, miten hän siellä tuota edellisessä hallituksessa teki sitä likasta työtä ja aiheutti meille monissa asioissa todella suuria ongelmia. Ja miten hän painosti terveysviranomaisia, että he olisivat niin koko ajan että rokotusta rokotuksen päälle. Eli, ja hän väitti, että niissä rokotteissa ei ole mitään ongelmia, ne on täysin riskittömiä ja niin edespäin. Ja siitähän tämä thl ylilääkäri tuota, toi esille, miten Krista Kiuru yritti häntäkin painostaa. Siis siinä on varsinainen erikoinen tyyppi tämä Kiuru. Ja hän päässyt Porin kaupunginjohtajaksi, kun omat kuulemma tunteeni en halua iki maailmassa Kiurua sellaiseen tehtävään sinne. Kiurun kritiikki kohdistuu puoletta johtavan Lindmanin lisäksi eduskuntaryhmän puheenjohtaja Tytti Tuppuraiseen jonka Lindman valitsi tehtävään Kiurun sijasta. Kyllä Kiuru on niin läpinäkyvä, ystävät hyvät. Kiurun kelkassa on Suna Kymäläinen, joka tuki Kiurua puheenjohtajakampanjassa. kampanjassa. ne on tämmöisen sisäisen opposition tänne perustaneet ja ei ainakaan mitään hyvää ole siitä luvassa. Eli kyllä ajatelkaa, jos se Lindman olisi valittu tuota, silloin, eikä Sanna Marinille kiuru onnistunut saamaan sitä enemmistöä junautua, niin mä luulen, että olisi tuo hallitus paljon järkevämpiä hommia hoidettu ja olisi jäänyt koko Sanna Kultti syntymät. Kymälä, joka on ollut Suomelle paljon vahingoksi, niin uniper ja monessa muussa asiassa. Ja kymäläisen mukaan touhu SDPssä on mennyt oudeksi, kun mitään ei saa sanoa. <kiru> -sousta> Kiuru Sousta keskustelevat studiossa iltalehden politi politiikan toimittaja Markko Oskari Lehtonen ja Greetta Karvala ja iltalehden poliittisen ja talouden toimituksen päällikkö Joa Ristämäki, joka muistelee jaksossa eristä hyvin pitkää puhelua Kiuron kanssa. No niin, tämmöistä se sitten on. Ja ei siinä tarvita politiikan puskaradiotakaan ja iltasanomia, tai anteeksi iltalehteä. Kyllä varmasti meistä, jotka olemme seuranneet Kiuran edusottamuksia, ei ehkä takana myllynkirjeiden, myllyn kirjeiden, koska jos ei meille niitä ole osoitettu, niin tuskinpä me olemme niitä saaneet. Mutta koko se Kiurun toiminta on poikkeuksellisen häikäilemätöntä. Ja tämä vaan kertoo nyt siitä, että Suomen paras ei ole nyt kyllä tuossa SDPn touhussa oikein järkevästi esille, kun se on jakautunut tuo SDP. Siellä on siis tällainen oma oppositionsa, joka pyrkii vahingoittamaan itse asiassa Suomen etua. Ainakin sellaiseltahan se näyttää, että ruvettaisiin pitkittämään ja estetään tekemästä näitä muutoksia. Mä luulen, että Lindman joka on ollut ammattiyhdistys työssä mukana, ja tämä Näkkäläjärvi toinen puoluesihteeri, niin he tajuavat, että loppujen lopuksi siinä hävitään, jos koko ajan vaan lakkoillaan ja ei anneta mistään periksi, ja Suomelle rupeaa käymään taloudellisesti tosi huonosti. Kyllä se Lindmankin tietää, että Suomen talouden tilan ja tietää sen, että jos se talous menee huonosti, niin ei siinä ole SDPlläkään mitään jaettavaa, jos he joskus taas valtaan pääsevät. Eli kyllä tämä tilanne on pöyristyttävä ollut koko sen ajan, kun Krista Kiuru on ollut merkittävästi asemassa politiikassa, niin hänen toimintansa on ollut hämmästyttävän häikäilemätöntä ja itsekästä ja seurauksista välinpitämätöntä hän on erityisen, erikoisen, erikoinen ihminen siinä suhteessa. Kuten joku sanoi, että häikäilemättömistä poliitikoista häikäilemätön. Ja kun sanotaan, että tytti Tuppurainen on paljon politiikassa töpännyt, mutta ilmeisesti tämä tytti Tuppuraisella on nyt sen verran pelisilmää, että hän meni Antti Lidmannin taakse, koska hän tajusi, että Kiurun kanssa ei hommista tule mitään. Kaikki sanoo, että siis Kiurun kanssa kun hän oli jonkun tämän valiokunnankin pojat, hän pitkitti ja teki kaiken mahdollisen. jopa itkettiin kuulema kiurun käytöksen takia ja toiminnan takia. Niin tarvitaanko Suomessa? Miettikääpäs nyt te SDPn hyvät veljet ja sisaret, tai mitkä toverit te nyt sitten olettekaan. Niin, niin tuota, kannattaako teidän tämmöistä Krista Kiurua tukea jatkossa? Eikö olisi paljon järkevämpää, että SDPssäkin olisi tämmöinen järkilinja. Ja että SDP olisi rakentamassa Suomea positiivisella tavalla. Me tiedetään, että vasemmistoliitto on ollut ongelma, tai kommunistit Suomessa ja SDP on ollut aikanaan asevesi, liitto kokoomuksenkin kanssa ja oikeistopiirien kanssa, jolla on blokattu kommunistien haitallinen vaikutus. Ja nyt olisi varmaan aika sillä tavalla, että SDPkin löytäisi oman paikkansa, että se voisi sitten näkyä näissä erilaisissa neuvotteluissa ja jos vielä se ihme päästäisi näistä lakoistakin eroon. Elorantahan sanoi, että viimeistään päästään, kun se laki sitten tuota, hyväksytään. Ja koska nyt SDPkään ei ole sitä vastustanut, niin kuin tai pitkittänyt sitä prosessia, niin ilmeisesti STP:n johto tajuaa, että se lakkojuttu kannattaa tehdä. Eli että niitä poliittisia lakkoja rajoitetaan, muuten tämä homma menee ihan jatkuviksi, jatkuvaksi lakkoiluksi. Oli miten näin, näin tahansa, niin mietikää tätä, kommentoikaa, tilatkaa kanava ja peukutellaan kovasti. Hei hei!